Vaasasta 1 Villa. Liisa Sassi Päkkilä 8 pistettä ajalla 73-69. Kaupassa 20% alennuksen kaikista normaalihintaisista tuotteista. Tarjous on voimassa vain kisaviikon lopun ajan. Nyt jos koskaan kannattaa tutustua täysin uusiin muumipyyhkeisiin. Niissä on enemmän laatua, enemmän designia ja enemmän asennetta. Sitä aitoa tuulea. Hihihi, mä olin pysähtynyt. Oletteko auttiin? Jos yhden. Mä otan videon.